Tervehdys jälleen kerran. Tänään me katsellaan taas niitä teidän lähettämiä meemejä. Jos te haluatte mukaan seuraavalle videolle, niin mun Snapchatti on tässä. Tähän osoitteeseen voi lähettää snappeja sitten, kun mä pyydän. Eli vasta sitten, kun mä pyydän. Muuten ne ei pääse videolle. Ja sit sua harmittaa. Itkettää tulee pissat housuun. Juhani Sigmobolsista on aloitettu esitutkinta poliisin toimesta. Mitä tää nyt meinaa? Se on vasta esitutkinta, ei oo vielä mitään hätää. Nyt on vielä aikaa piilottaa todistusaineisto. Image getting sloppy here, no huhhuh. Tuolla, tuossa kämpässä, tuolla on pantu varmaan ihan vitusti. Varmaan ihan vitusti siis. Kaikki lempääläläiset naiset on käynyt tuolla. Myös sun tyttöystävä. Ei pidä lataa Optifine, mulla on. Pitu veeti, ne luulee aina olevansa parempia kuin minä, mutta mä oon ihan paras. Ketä keskustas joku röökil? Menisittekö Jussi Halla-honkaa röökille, jos se laittaa sulle ton snapi? Toi on paha. Mä tuli suoraan ledoksen Mä tulin suoraan Kledoksen persereikään, mä oon varmaan homo. Nyt oli diippeilyriikoita oikeesti. Karvinen 2. Ei! Karvinen 2 on ihan vittu hyvä leffa. Oikeesti. Muistatteko, kun siellä on se toinen kissa, mikä näyttää ihan karviselta, ja sit siellä on ne kaikki eläimet siellä linnassa, ja sit ne jo menee seikkailulle. Mikä olisi mun aito tubetusvideo? Se olisi Jusu täysin leikkaamattomana. Sitten sieltä tulisi semmonen niinku, se olisi semmonen skitsofreniapostaus. Semmonen skitsoid meidän tuolla vittu pihalla. Näettekö te noi jukot? Sitten siinä ei ole mitään. Kuuletteko te noi jäänyt? Sitten siinä ei ole yhtään mitään. Totta silleen, mitä helvettiä. Mulla oikeesti editoi ja leikkaa pois mun skitsofrenia harhat näistä videoista aina. Yo, Chief Keef faktoja, let's fucking go. Tänään me pitää lisää Chief Keefistä. Numero 22, se on hyvä. Chief Keef kävi hakemassa hiustenleikkunsa iloisesta parturista ennen sen valitettavaa pysyvää sulkeutumista. Iloisesta parturista on mun kanavalla video, jos haluat tietää. Iloinen partuli... Mitä vittua? Parturi Loren. Joo, ei ollut niin vaikea sana. Mitä? Onks tuolla joku? Onks tuolla joku? Näettekö tuo? Onks tuolla joku? Onks tuolla joku? Mitä? Mä kuulin jonkun. Onks täällä joku? Numero 37. Chief Keef mutustelemassa Kontulan tekonurmea. Chief Keef mutustaa Kontulan tekonurmea joka päivä 3 hehtaaria pysyäkseen hyvässä kunnossa. Mistä tekonurmikko on tehty? Eikö se ole vaan muovia? Ei kai siinä. Kai se. Siis koiratkin syö ruohoa, kissakin syö ruohoa. Jotkut polttaa ruohoa, niin Chief Keef sit syö ruohoa. Chief Keef fakta numero 61. Chief Keef oli osallisena Paulin traagisessa poisnukkumisen feikkaamisessa. Mitä helvettiä? Jes, lisää Chief Keef fakta. Joku päivä. Yksi jakso tulee olemaan pelkkiä Chief Keef-faktoja, oikeesti mä lupaan. Chief Keef-fakta numero 925. Nuoriso pitää Chief Keefin teoksista Valtikka-nimisessä baarissa. Missä on Valtikka? Valtikka kuulostaa tosi tutulta. Chief Keef-fakta 208. Chief Keef omistaa useita eksoottisia eläimiä hänen itse rakentamallaan hirsitalolla Ylöjärvellä. Siellä on krokotiili, norsu, tiikeri. Pitäis nettivinkkaa Chief Keef. Ei Suomessa pitää mitään vittun tiikereitä. Chief Keef-fakta numero 294. Chief Keef pitää savusta. No Chief Keef-fakta numero 153. Chief Keefillä on vahvat mielipiteet, kuinka hän inhoaa ravintola Sabaa. Mitä vittua ravintola Saba on? Missä on ravintola Saba? Mitä ravintola Saba on tehnyt Chief Keefille oikeesti? Mä olen Sigma Balls! Voinko mä saada oikeudellista apua? Mun liven käyttöoikeus poistettiin, mä en saa enää livettää. Mä olen Sigma Balls! Mua syrjittiin. Voitko joku auttaa antaa mulle oikeudellista apua? Mä olen Sigma Balls! Mun live käyttöoikeus poistettiin äsken mun... Mä oon Sigma Balls! Sigma Ballsin pitää ruveta striimaan YouTubeen tai Twitchiin, koska sit se sais vitusti rahaa. Sisle! Woohoo! Battery! Mä oon Sigma Balls! Mä oon Sigma Balls! Semmonen homma, että turpa kiinni Muhammetti, mikä satanan neekeri säätin olet sä lähetty vittuun täältä jätkä. Haista vittu homma. Häistä vittu. No mä en ole kauhean viisas kaveri, eikö se ole pikkuhiljaa tullut selvä? No miten sä olet selvinnyt hengissä tähän asti? Tuurilla. Tuurilla.
Mä näin ton jakson pari päivää sitten. Vittu Pasila oli hyvä. Mitä? Mitä vittua? Mitä vittua tää nyt meinaa? Taas jälleen kerran. Jälleen kerran. Hei, muuten mä just tajusin. Tommonen vittu mobiilityskuutteri tai tommonen, miksi ikinä niitä sanotaan. Tai sit semmonen sähköpyörätuoli. Sitä vois virittää rauhassa. Ei vitussa poliisit tuu ratsaan semmoista. Et joo, niinku sähköpolkupyöriä. No okei, niitä ei tunnu kyllä kiinnostavan sähköpolkupyörät ja sähköpotkulaudakkaan. Mutta se on niinku teknisesti laitonta, että ne menee yli 25. Niin tommosta ei ne vitussa tuu, jos sä esität, että sulle ei oo jalkoja. Niinku sä et pysty nousemaan siitä ylös. Niinhän ne voi edes mennä niinku koeajaan sitä. Se on niinku absoluuttinen servaus. Sit se menee jotain satasta. Chief Keef peseytyi lapsena ämpärissä, sillä Chicagon getossa ei kulkenut vesi. Ai Alisan snapista on täällä meemejä, selvä. Pöllitty vaan. Nyt mä pöllin ne uudestaan. Fuck you. Hyvä nainen. Nainen postaa. Siis tää on muuten naisten juttu, kattokaa. Ne ei postaa niinku, ne ei postaa kuvia, vaan ne postaa jotain vitun tarroja. Okei, mä vastataan sille tarrolle. Mä lähetetään sille toi koira, millä on tosi tikki persereikä. Se oppii ehkä tästä, et ei kansi lähettää niitä vitun tarroja. Se on Ano, kusireika, paskareika, hikireika, runkkarimulkun tekemä tuota vittuulu video musta. Saatana. Mä haen jätkän käsiini ja Jeesus sauta, kun näihin käsiin joutuu. Ne rupii naamari putoamaan pelleltä. Vittu. Siis jotenkin toi yhdistelmä, että siinä on tommonen vanha mies, mut sit se puhuu niinku 15-vuotias laitoslapsi, niin en mä tiedä, siinä on vaan jotain tosi maagista mun mielestä. Chief Keef käy joka lauantai aamu Kotka torilla possolla. Mikä vitun posso? Onko toi posso? Jacob with a challenge. Rizzo gets a good read, but Joro off the ceiling. And a save from Jaden! Mitä vittua? Gay Aliens. Niillä on tosi oudonmuotoinen pää. Mä en tiedä, onks toi, että ne voi antaa päätä paremmin. Tiedätkö, se menee tonne ylös? En mä tiedä. Kuulostaa muuten ihan vitun ontolta. Siellä ei oo mitään. Mitä helvettiä. En mä tiedä, tiedätkö, jos kettu tulis moikkaa mua, niin mä olisin aika otettu. Rehellisesti olisin aika otettu, jos kettu tulis moikkaa mua. Varsinkin noin kohtelijan näköinen kettu. Kato sitä. Mitä? Chief Keefillä on katti nimeltä Jori. Damn. Jori näyttää tosi pehmeältä kissalta. Tosi kohtelijalta kissalta. Se on tärkeää, että kissa on kohtelias. Mulla on legit enää yksi keittolautanen. Yksi KPL, koska mä oon hajottanut ne kaikki muut. Et noit normilautasia mulla on, mut mä sain vähän aikaa sitten mutsilt uusia, koska mä aina paskon kaikki mun lautaset, koska mulla oli niiden kanssa sama ongelma, että mulla ei ollut enää lautasia jäljellä. Mun pitäisi rehellisesti ostaa vaan muovisia astioita. Chief Keef fakta. Hän käy joka aamu syömässä aamiaisleivän Ylöjärven juustoportilla. Vittu toi äijä kyllä seilailee. Mieti, että se käy, oliko se missä vitun Kotkassa se oli, että se käy. Ja sit se menee vittu juustoportille, mitä helvettiä tää nyt meinaa. Skeitattu on. No huhhuh. Siinä oli voimaa lyönnissä. Vitun nyrkeilyvideot oikeesti. Chief Keef lähtee kaikille ulkomaanmatkoille Tampere-Pirkkala-lentoasemalta. Hyvä Chief Keef, sinne se menee keikoille. Huhhuh, mikä ukko. Huhhuh, mikä ukko. Chief Keef syö vesimelonia, chickenia, kuulaidia ja pelaa koripalloa Kajaanin torilla. Noi kaikki yhtä aikaa tottakai, koska se on boss. Koska Chief Keef on boss. Eiköhän siinä ollut kuitenkin meemit tällä kertaa. Kiitos, että jälleen kerran liityit mun seuraan. Tilaa kanava, jos tilatututtaa ja tykkää videosta, jos tykätytyttää, koska kohta ollaan 100K. Kohta ollaan 100K oikeesti. Oikeesti ei olla ikinä 100K. Me on 10 vuoden päästä, on 94 000 tilaajaa, meitsi on täällä silleen, ei kuotaan 100K, äijät oikeesti vittu, tilatkaa vittu. Tulekaa se vitun kanava, kuotaan 100K, kuotaan 100K. Onks täällä joku? Onks täällä joku? Onks täällä joku? Onks täällä joku? Ah, ah, ah.